Joo, olen Heikki Korpunen, toimin tutkijana Luonnonvarakeskuksessa ja Sami tuossa jo varsin ansiokkaasti kertoi tämän tätä auditoinnin sisällön ja minä olen myöskin tässä Bobia-projektissa mukana ja sellainen suunnitelma meillä oli, että Sami juuri kertoi, että he saavat niin kuin välitöntä palautetta auditoinnista siinä heti paikalla varsinaisen suorituksen jälkeen, mutta mietittiin, että kun tässä Bobian ja tietenkin myöskin auditoinnin tarkoitus on myöskin seurata tällaista pitkäaikaista vaikuttavuutta, niin kerätään myöskin palautetta vähän pidemmän ajan kuluessa näistä auditointien vaikuttavuudesta suoraan sekä yrittäjiltä että sitten myöskin kuljettajilta tietenkin. Joo, niin kuin Sami tuossa kertoi, että tämä auditointi tosiaan tehtiin Suomen lisäksi myös Skotlannissa ja Irlannissa, mutta palauta kerättiin nyt vaan oikeastaan Suomesta johtuen juuri näistä Samin mainitsemista toimintaympäristöeroista. Ja joo, me tavoitettiin varmaan noin 80% näistä Suomen auditoiduista kuljettajista. Siellä ilmeisesti oli jo eläköitymistä tapahtunut tässä myöskin vuoden puolentoista aikana siitä auditoinnista. Mutta niin kuin Sami tuossa jo vähän viittasi, niin varsin positiiviset kokemukset oli jäänyt kuljettajille ja myöskin näille yrittäjille, joiden kuljettajat oli mukana tässä auditoinnissa. Tuossa nyt on muutamia tällaisia tunnuslukuja, kun mietittiin tai kyseltiin tätä ajatusta siitä, että mikä on ollut välitön vaikutus työskentelyyn. Ja oletettavasti siinä tämä välitön vaikutus koettiin hivenen suuremmaksi, tuolla näkyy tuo 4,4. Ja kysehän on tässä tosiaan tällainen liikertasteikko 1-5, jossa 5 on niin paras ja 1 on niin huonoin. Ja tosiaan pitkäaikaisvaikutus arvioitiin tässä niin kuin 4:n tasolla, eli varsin hyvä joka tapauksessa. Ja myöskin haluttiin selvittää, että miten tämä auditointiprosessi vaikuttaa siihen kuljettajan ja tietenkin myöskin yrittäjän kiinnostukseen tähän oman työn kehittämiseen, koska se on myöskin tämä auditoinnin yksi tavoite, ymmärtääkseni, että saadaan ne kuljettajat kiinnittämään huomioon siihen, että miten voin parantaa työtä, niin kuin Sami tuossa jo äsken kertoi. Ja varsin hyvät tulokset myös sieltä tuli, ollaan tuolla 4,2 tasolla. Ja myöskin sitten tietysti tämä oma rooli siinä osana koko puunkorjuuketju ihan kannalta tehtaalle, niin myöskin siinä se kiinnostus on selkeästi niin kuin lisääntynyt, tuossa 4,17 oli keskiarvo. Ja oikeastaan sellainen kokonaistulos, mikä oli niin kuin aivan 100%, että jokainen vastaaja arvioi sen, että tämä auditointi se ehdottomasti parantaa sitä tuottavuutta ja myöskin työn jälkeen, mikä on osa tietenkin sitä tuottavuutta koko prosessissa. Joo, ja myöskin näistä työtavoista, että mitä Samihan tuossa jo kertoi oikeastaan, että mitä siellä esille nostaa, ja siellä oli aika hyvin muistissa kuljettajilla niitä pointteja, mitä Riverian kaverit on nostanut esille. Tuossa nyt ihan muutamia juttuja, esimerkiksi tuo hakkuujärjestys, missä järjestyksessä puita valitaan harvennuksilla, urille tapahtuva havutus, kuinka se edesauttaa sitä työtä, ei ainoastaan siinä tietenkään hakkuaikana, vaan myöskin sitten metsäkuljetuksen osalta. Ja niin kuin Sami viittasin, siellä oli myöskin metsätraktorikuljettaja mukana, ja siellä oli esimerkiksi otettu huomioon puutavarakasojen koko ja niiden sijoittuminen siihen ajoraan varteen, niin myöskin sekakuormien ajosta, miten kuormausta ja purkua kannattaa kehittää. Ja myöskin pyydettiin palautetta sekä kuljettajalta että yrittäjältä liittyen tähän auditoinnin kehittämiseen. Ja sieltä nostettiin yhtenä kehittämisehdotuksena, oli tällainen vähän niin kuin lisäpäivä auditoinnin jälkeen, oikeastaan vähän samaan suuntaan kuin tuossa äsken esityksessä. Siinä viitattiin, että siinä palataan vähän myöhemmin sitä asiaa ja katsotaan, että kuinka hyvin opit on mennyt perille. Tällaista toivetta siinä myöskin esitettiin. Mutta kaiken kaikkiaan palautteen perusteella niin kaikki kyllä suosittelivat
että pystyvät niin kuin, suosittelemaan muillekin kollegoille ja muillekin yrittäjille vastaavan tyyppistä koulutusta. Se, mikä siinä nähtiin erityisenä niin kuin aika tärkeänä pointtina tämän auditoinnin onnistumisen kannalta oli se, että tämä asennepuoli, se oli se niin kuin sellainen tärkeä juttu, että ne, jotka haluavat kehittyä, niin varmasti hyötyvät eniten tästä auditoinnista. Mutta kaiken kaikkiaan positiivinen palaute että saat Sami vielä terveisiä Riverialla. Joo, kiitoksia. Tässä lyhyesti auditoinnin palautetta.